Hello! Se on kaikki täällä taas ja oikein paljon tervetuloa uuden parkour-videon pariin. Hei! Me ollaan Slinkonin kanssa pelaamassa semmoista mappia kuin Structure Parkour. Tästä löytyy kaikkea mahdollista. Tuolla on jotain elytratoja ja muuta sellaista. Ja katsotaan, mitä täältä oikein löytyy ensimmäisenä. Täältä lukee Find the Button, eli toisena etsi nappi. Ja lähetään siitä liikkeelle. Eti ihan rauhassa, se on siinä. Okei. Toikin on muuten tolleen, että siitä lähtee vaan toinen, eli mä en äsken mennyt esimerkiksi mukaan. Tässä on semmonen, että tää carrot-stikki mikä on, niin se teleporttaa meidät viimeiseen checkpointtiin. Nää checkpointit on siis henkilökohtaisia. Ja jos sä käytät sen, niin se lisää sulle yhden periaatteessa failin. Kuoleman, joo. Eli toisin sanoen, jos me nyt failataan muutenkin, niin tuleekaan joku fail-counteri. Ja sitten ei muuta kuin remove particles. No ei tehdä sitäkään. Okei, mua vähän kuumottaa. Tässä on hetki ollut taukoa, kun me ollaan pelattu parkouria. Niin. Joo, siis tää on nyt yli toinen video mun kuukauden tauon jälkeen, niin kun mä pelaan Minecraftiin. Muutenkaan niin katsotaan. Okei, mutta se vaan sokeuttaa sut, mutta nyt se ei enää. Niin vaan kun siinä seisoo. Joo, se on vaan hetkellisesti. Ja tää antaa vauhtia. Okei, anna mennä, hyppää siitä vaan. Hyi. Se toimii. Joo, kaikkiin. Yes. Sit se on boosti. Tää antaa hyppää. Joo, älä. Joo, siitä vaan. Hyvä. Mahtava. Opa. Huh, toi tuntui tosi oudolta. Ja sitten, come on, siinä oli näköjään puolen blokin pudotus, ja näköjään mä joudun veteen, ja mun pitää käyttää itse se porkkana, mä en voi, miten se toimii? Right click, se sieltä tulee fails, nice. Tää on vaan siinä, missä me opetellaan pelaan tätä karttaa. Niin, ja mä feilaan tässä jo. Tässä kohtaa ei ole tarkoitus ottaa vielä feilejä. Ei ookaan. Okei, white concrete levitates you. Okei, eli mä pääsen tälle, okei, mun olisi pitänyt varmaan, eikö tänne, okei. Ja sit checkpoint. Okei, ota hetki, mun pitää ottaa pilvet pois. No niin, nyt on pilvet pois. Okei. Opa! Hui vitsit! Come on! Sanotaanko, että mä otin sen, mä luulin, että se oli ihan helppo hyppy, mutta okei. Mun pitää alkaa keskittyä, jos mä haluan, että mä sain sut kiinni, joten nyt mä en tipu enää kertakaan. Mä sanoin, että tästä on hetken aikaa, kun mä pelailin, mutta en voi ottaa, että on näin vaikeet silti. Elytra. Tästä tulee Elytra. Ja sitten, no niin, Elytra, hello, ja tossa on toi. Mitä? Onks jotain, mistä me saadaan Ei oo. Voi, minne sä meet? Ei, se on väärä välinen. Ei, kokki ei sinne, ei voi kauhean. Mitä? Joo, siis eihän mä lukenut tätä kylttiä. Mä luin vaan ekan, että antaa meille Elytra. Ei kannata aukoa päätä. Ei kannata. Sulla on vielä vähemmän kuolemia joka tapauksessa, niin ei mitään. Eihän tää vaikee. Ei ookaan. Nyt olet valmis aloittamaan. Mitä? Noniin, nyt me ollaan valmiit aloittamaan ja lähetään siis tästä näin. Tässä on joku nuoli, tänne pitää varmaan mennä. Pitää mennä. Mä ajattelin hetken aikaa, että saa vaan joku huijaus. Ruskeen matto ei tarkoittanut varmaan mitään, joten me voidaan mennä niitä pitkin. Tää lähtee ihan perinteisesti. Mä luulin, että tää teleporttaa meidät johon kunnan huoneeseen, mistä me lähdetään liikkeelle. Tää on nyt sentään niin kuin näyttäisi olevan aika normaali, että tässä ei nyt ole mitään spessumpaa. Ja nyt jos kuolee, tai siis anteeksi tippuu, niin me päästään todennäköisesti takaisin ilman, että tarvii käyttää porkkana. Ei ole pakko käyttää. Niin. Hei, onks täällä oikeasti näitä? Kyllä. Siis kerrankin täällä on nuolia, mihin pitää mennä. Mitäs te? No niin, messit takaisin. Mä menen tästä takaisin. Vähän keskityin ihan muualle, kun mä ihailen niitä muualia siinä. Okei, mutta tää alkaa olla tosiaan just sellaiset, että tässä on 1.15 ominaisuuksia käytössä, niin se tarkoittaa, että ei ole todellista! Eihän silloin väliä vaikka feilaa ja tulee feilejä, mutta toisaalta nyt kun on toista vastaan lainausmerkeissä, käytäs nyt se checkpointti! No minä käytän checkpointtia. No niin, sinne meni. Niin säästää vähän ainakin aikaa, se on ainut mikä siitä hyödyttää. Mä annan sulle vähän armoa siinä. Ei, come on, mitä? Mä käytän checkpointtia. Kato, voi harmi, mä pääsin tänne ylös, miten sattukin. Mut miten mä nyt mokasin ton? Siinä ei kuulu mennä. Se kuuluu mennä näin vaan, ja sit vaan... Niin se oli uusi checkpoint. No niin, come on! Ollaan ihan hirveitä niin, tässä. Voi harmi, täältä pääsikin. Mitä? Okei, tää on kyllä mielenkiintoinen. Älä kysy, mutta mä pääsin checkpointille joka tapauksessa. Oikasitko sä tosta niinku... Joo. Okei, vessa edelti, kun mä oon mokannut tuon pari kertaa. Miksi se jäi siihen? Niin, mä oon tehnyt saman jutun. Taasiks täältä oikeeseen? Tolleen pääsin. Joo, mä en tiedä, musta tuntuu, että tätä ei ole ihan kaikki suunniteltu tarkkaan, mutta joka tapauksessa
Tää näyttää okay, tältä hypiltä, joo. Tässä on speedi. Tässä on speedi. Eikö tässä on jump boosti? Mä en saanut. Miten mä en saanut jump boosti? Olikohan mulla? Kertokaa, oliks mulla jump boosti, koska mun mielestä mulla ei ollut, mut en oo ihan varma. Mä väitän, että sä vaan et osannut. Sekin voi olla. Op, okei, mä ehkä en vaan osannut. Rauhamsa ja opa, yes, okei. Okay. Kaikki hyvin. Jatketaan. Onks tää checkpointti? Kyllä. Taas et sai. On checkpoint. Loistavaa, noniin. Ei, miksi mä saan checkpointtia? Tänne nyt on ei oo todellista, miksi et... Mä en eli vaan... Tos... En mä tiedä mihin pitää mennä, mä tulen tänne takas. Joudut. Noniin. Tosta. Oi. Mene. Jaksaa. No ei, miksi otti damakeen siitä? Joo, mä otin kans damakeen tästä tokasta. Wow, mäkin otin damakeen. Mä pääsin. Älä viitti. Siis täydellinen suoritus. Niin, no mä tiedän. Otti se äskenkin. Okei. Okay. Kaikki, siinä on speedi. Joo. Mä vähän pelottin, mä olin salassa. Sitten jump boosti. Tää ei ole yhtään kiva. Ei ole, pääs. Okei, okay. Yes. Kaikki hyvin. Ja hetken, joo, mun pitää painaa sitä uudestaan. Huu, follow the yellow parkour. Okei, okay. Eli nyt me mennään sitten keltaista seuraavaksi. Eli, niin täällä vaihtuu. Onks meillä elyt? Joo, on. Ei. Hyppää vaan. Mistä sä sait? Se, tos siniset. Kyllä sä vaan menit ohi sit. Noniin, kiva jekku. Vaan. Kiva jekku, hei. Noniin, lähdetään liikkeelle. Noin, ja sitten. Ja kello sille karpetille. Syöksy. Saanko me mennä tänne asti? Okei. Okay. Ei sillä ole mitään väliä, okei, sä pääset sieltä kanssa. Okei, joo. Mä luulin, että se tappaa sut suurin piirtein, jos ei laskeudu siihen mihin. Aivan, okei, okay, joo. Miksi sulla on elytravia? Mitä, onks mulla vieläkin elytra? Mitä? Okei, mä heitän sen pois. Ai niin, kun mä en laskeutunut, oota, okei, okay, mäkään laskeutumassa. Joo, no niin. Joo, se varmaan poistaa se. Joo, se poistaa se. Okei, elytra successful. No niin, hyvä. Joo, ei lähetä huijaa nyt kuitenkaan ihan. Ei lähetä huijaamaan. Mä en tiennyt, että se ei poista sitä. Niin varmaan. Mä en tiedä, mikä mun nyt on, kun... Noin, okei, niin mä pääsin tän. Tää on jump boosti. Minnes asti sä oot jo pomppinut? Tänne osat siellä, joo, mä näen. No hätä. Okei! Okay. Se on ikävä, jos missaat. Yes, huh. Hyvä. Joo, mä ajattelin, että onko olisi missannut, niin onko tässä pään päällä mitään? Ei. Niin ei olisi käynyt. Vähän heikosti, mutta nyt mä pääsen tänne ja checkpointti. Oh, tuntuu hyvältä. Joo, ei. En mä tiedä, tuntuuko se hyvältä, koska sit kun checkpointtia joutuu käyttämään, niin... Niin, no joo, totta kyllä. Se ei ole kiva. Opa, yes, kaikki hyvin. Hyvä. Ei. Voi aha, et sä ois tippunut. Joo, en. Pelästy. Pelästyt. Okei, no niin. Nyt mä sain sut kiinni. Melkein ainakin, niin se on hyvä. Mut joo, tää on ehkä ihan kiva, että se on aikaa, niin eipähän tarvii ainakaan. Jep, tää ei tuu semmosia niinku ihan suorituspaineita tässä, että... Tipuit sä? Ai se oli näin lähellä. Checkpointti. Mä luulin, että se oli... Checkpointti ei ollut kaukana. Mä luulin, että se oli kauempaa se checkpointti. Eli tohon noin, jes, kaikki hyvin. Noin. Ja sitten mennään. Ja... Siis tää on sellainen, että kun ei oo pelannut vähän aikaa, niin ei hahmota jotenkin etäisyyksiä ihan niin hyvin kuin normaalisti. Mutta kyllä se tästä näin kuule. Rullaamaan lähtee. Ja se jotenkin, kun pitää shiftiä käyttää niin eri lailla ja... Se kun ei halua vahingossa tippua siitä blogin päälle, niin kuin mulle kävi alussa. Elää sanoa. Niin eikö sä nyt viitti, älä viitti. Joo, no niin, ei, no ei täältä mistään ei pääse. Porkkanavaa, porkkanavaa. Tästä pääsi takaisin. Okei. Okay. Pääsi vai? Joo. Musta tuntuu, että noi niin failsit, niinku, niitten kauttaaminen on ihan turhaa, koska täällä on niin monta oikoreittiä, mitä voi käyttää, jos vaan haluaa. Sit kun menee vaan moti eikä jaksa etsiä sitä reittiä. Niin siis joo, sitä just, että aini niin tosta piti mennä tohon noin. Kun oot ruskealla villalla, niin right-klikkaa. En right-klikkaa. Siihen tulee kiva efekti. Joo, niin varmaan! jos mulla ei ole sitä porkkana kädessä. Missä? Ah, tuolla, okei. Okay. Täällä on kämppä. Joo, tonne täällä. Noin. Opa. Mihin sä menit? Ups, tähän piti mennä. Tästä. Tossa. Mihin sä oot menossa? Ei, mä odottelin sua. Joo. Sä kävit katsoa ton kämpän nopeasti. Voi joo, siinä oli sellainen, en mä huomannut. Ei ollut kiva juttu. No niin. Joo, helposti riittää. Mikä? Slow falling. Okei. Sinnekö? Tänne. No olipa hurjan hankala. Okei. Siihen, wopaa, voi ei oo todellista, mä yritin tuolta ylhäältä, Tiedätkö missä olis checkpoint? Ai siinä olisi ollut just checkpointti. Jep, se on aivan hyvä. Mennään täältä vähän alempaa. Onks mulla yhä slow falling? Ei. Ja mä niin tuun mokaamaan. Mä menin ihan siitä vikasta. Okei. Nyt mennään. Siis mä menin itseasiassa vikaan siitä alasnäpiltä vielä. Yes, okei, okay, kaikki. Okei, okay, se riitti, yes. Aidan päälle. Ja tässä oli checkpointti, mä meinasin. Ei! Okei.
Meinasin olla ottamatta sen checkpointin, mutta otin sen. Ihan hyvä, että otit. Noneen. Ah, tossa on vihreä. Hämyjä. Nyt pistääkin yes. Hämäämään. No niin, nyt alkaa pikkuhiljaa vaikeutumaan sitä. Mä muuten äsken right-klikkasin tuon Ronin kanssa, mutta... Hetkonen, onks tänne niinku... Ah, okei, okay, tässä on sentään. Joo, siinä oli... Siitä ei pääse tietysti. Mihinkä. Ei, jaa, meidän jatkuu... Mitä sulla käy? You should find some height. Korkeutta pitää löytää. Ah, hei, otas, katsotaan. Tuu tänne! Kelkeen sit saamaan sen efekti. Joo. Nice, joo. Toi oli nätti. Toi oli. Oppa. Ei, miksi mä huh? Mitä? Ah, no, just. Just. Joo, ei mitään. Mä unohdin, mikä toi oli. Tosta. Okei. Toppa, hoppa. Ai, okei. Okay. Mä sprinttipohjassa ei kelpaa. Mä yritin mennä nopeasti vaan se ohi, mutta ei onnistu. Kyllä periaatteessa voisi mennä sprinttipohjassa, mutta joo, mutta kun mulla kävi silleen ainakin, että mulla, mä juoksen sen seuraava yli. Just noin mullakin kävi. Kato, siinä pysyy vauhti vaan, jos niin. on sprinttipohjassa. Oh, sekin vielä. Aha. Jos lopettaa, niin siihen tulee se... Slow-efekti, okei. Hoppa. Kerkeä. Joo. Nice. No niin, hyvä. Loistavaa. Okei, toi on hyvä tietää. Joo, siinä piti vähän silleen hypätä sivulle päin. Joo, koska muuten siinä oli jo lyhyellä. Ah, siitä piti teleportaa. Okei. Checkpoint. Hello. Kale, miksi mä tipun? No! Okei, mä oon tässä. Sä oot ihan siinä paikallasi. Okei. Mihin meidän täältä pitää mennä? Olettaisin, että... Niin. Mä veikkaisin, että parkour yleensä toimii niin, että ylöspäin. Okei. Okay. Messä, kun sä osaat. Ei, messää vaan. Älä tuu tönimään vaan. Mä tönäsin. No niin. Ei, mä tönäsin. No, ei, sä olit tönässä. Epäreilua. Hoppa. Jes, okei. Okay. Ei toi ollut edes paha. Noin. Mitä? Ai ei, meidän pitäkään tulla tänne. Oota, täällä on... Mä vähän mietin silleen, että tuo on tommonen, mihin meidän pitää mennä. Okei, joo. Eli... Mut me ei voida aloittaa parkouria tästä. Oletettavasti sit... Joo. Okei. Sinne vaan. Ei, täällä ei oo mitään. Tässä lukee sneak, okei. Okay, elä viitti. Moi! Okei. Okay. Tästä voisi hypätä suoraan tonnekin. 1, 2, 3, 4, 5. Tuosta oikeesti muuten pystyy hyppäämään tonnekin. Niin, mä haluan ottaa riskiä. Siis... Ei, tuplahyppy. Siis ei, sanotaanko, miksi tuplahyppy? Sanotaanko, että 5 hyppy on lähes mahdoton. Mitä tapahtuu, jos kuolee? Koht selviin. Ei voi kuolla. Okei. Okay. Ei, ja tää checkpointti on täällä alhaalla. Voi. Yes, mä pääsin. Voi yes, ja checkpointti. No mulla menee ihan sekka, koska mä oon jumistaas tässä ihan ekassa. Joo, mä menen hetken matkaa eteenpäin, ja täältä tulee jotain mielenkiintoista, vitsit, okei. Niin mä voisin tulla tänne alkuun, mutta ehkä mä sit käytän porkkana. Okei, nyt alkaa olla silleen, että porkkana on pakko alkaa käyttää, niin? Joo, mut mä en tykkää tästä yhtään tästä. No, come on! Miks mä tipun tosta? Mä tipuin pari kertaa. Joo, myös, joten sulla nyt ei ole mitään hätää. Tässä on ovi, yes. No on, kun minä en pääse tätä tikapuuparkouria täältä. Okei. Meitsi odottelee sua vaikka, kohta. Tosta, no niin. Kohta tosta. Odottelen. Yes. Hop, checkpoint, yes. Checkpoint. Okay. Hyvä, no niin. Yes. Mä oon täällä seuraavassa huoneessa. Täällä ei ole mitään spessua ainakaan vielä tullut, niin... Eikä, porkkana. Huoppa, yes. Mä en tykkää käyttää tuota porkkanaa näin usein. Niin, mä tiedän, mut kun se on pakko. Se on vaan pakko. Se pitäis sopii just silleen. Moi! Okei, sulla on silti vähemmän tällä hetkellä noit. Kuolemia, feilejä. Mä otin vahingossa onneksi checkpointin siitä. Noin. Ja... Onks täs? Woppa! Mikäs tästä tuli? Nelonen. Speedi. Pitääks täs tosissaan hypätä tohon? Joo! Ei! Tii, voi harmi! Voi harmi! Haija! Tipusit kerran sinä vielä. Okei. Täällä on joku juttu. Siis joutuuks tästä oikeesti speedillä vetään tohon? Siis... Tohon. Joutuu. Tolleen ja sitten opa, yes, ja sitten toi, sitten tip. Ja mä sitten en tykkää mikä aukes? Yhtään tästä. Mistä aukes? Checkpoint. Okay. 4. Okay, eli me mennään täältä. Hop, ja sitten
Mä en nyt tykkää yhtään, että sä oot noin paljon. Ei, come on! Mä yritin... Timo, sä oot pikasta! No, ei kun mä yritin... Mä yritin... Use letter and two number. Niin? Mitä tässä pitää tehdä? Voi. Sanotaanko, että mä menin siitä jo, mut kun mä ajattelin, mä... Use letter and two numbers. Okei. Mennään yhdessä. Se toinen numero oli tässä ja se oli kakkonen. Neljä oli jo. Joo. Neljä oli tää eka. Jot, toinen oli... Joo. Mut kun mä yritin siirtää sen sulkee, niin sitten mä olisin mennyt siitä ohi, mutta ei onnistunut. Tolle mä olisin hei, tehnyt. Okay. Lähen menee. Okei, okay, moikka. Ei se toimi. No niin, okei. Checkpointti. Ei, eipä vittu. Et ole tosissaan. Sä et ois tiedä niitä numeroita. Hei, tiedätkö mitä? No. Mut tässä on se tilanne, että mä saan maksaa sulle takaisin tästä. Jep, joo, mä tiedän. Mä juoksen karkuun, moikka! Tuoppa! Huhhuh. Mennään. Toi ei ollut onneksi toivottavasti niin paha. Op. Et sit tarvis ihan hirveen päästi maksaa. Mä meen jo, moikka! Ei! Joo, tästä pääsee. Tänne. Nyt mä suosittelen. Mene no hujaa. Mä yritän! Ei tästä ei pääse menemään, kun... Op. Ei oo todellista, mun pää osuu kattoo siinä. Joo. Okei, kaikki hyvin. Mä tiedän, että joku tulee vielä jossain kohtaa rokottamaan tosta. Mä tuun niin hymysuin kostaan to. Ai, tää oli tää. Moi! Hei! Okei, joo, tää on tää. Pääseekö sieltä? Tuu tänne. Ei pääse. Eikö tätä estetty? Voi harmi, kun se on estetty. Sun on pakko käyttää. Oppa! Ei se pääsi sen ekolla! Ei, come on, mulla oli vielä slowness! Tosta noin. Pitäis päästä. Sit mä odotan, että mun lähtee toi slowness pois ennen kuin mä menen minnekään. Okei, se on lähtenyt pois. Ja hoppa, jes, hyvä. Näin tästä kuuluu. Hoppa, jes. Pääsee sit. Okei, kaikki hyvin. Ja se checkpointti just puhuttiin. Kaikki hyvin, en nyt ole. Älä tu siihen viereen! Näistä! Okei, sori. Mä menen tänne nurkkaan. Älä tiputa mua. Kiitti. En tiputa vielä. Siinä on valitettavasti checkpointti. Niin, siinä oli niin lähellä. Ollut, niin... No joo, mä tipuin joka tapauksessa. Joo. Ja turha. Ei. Voi harmi, tipuit sä. Oi, tosta. Okei, mä vissasin tän slime-hypyn jostain syystä, no niin. Joo. Wop. Ei. Oi. Nyt alkaa käymään hankalaksi. Noin, ja hopa, ja sitten... Alkaa jostain syystä menee niinku keskittyminen. Voi tähän. Vitsit, joo. Mä en tykkää aitahypyistä. Aitahypyt, joo, se on ikävä. Se on, mä myönnän. Mut sä et oo ku vaan 10 failia edempänä, niin ei mulle mitään hätää. Sanotaanko, mä hätäilen aina, ja me ollaan keskusteltu tästä ennenkin. Me ollaan käyty läpi nää. Siinä on, no niin. Huhu, okei. Sä oot siellä ylhäällä, joten mä tuun sinne kanssa. Oppa, tohon varmaan pitää hypätä. Joo. Tätä et voi missata enää. Mä en oo ihan varma. Ootas. Mä menen tähän ja sit mä menen tähän. Joo, okei. Tää on aika selkeä. Noin, okei. Yes. Ja miksi sä menit kaappiin, Milo? Häh? Jatketaan tosiaan ensi kerralla. Jos te tosiaan haluatte näin lisää parkouria, niin meillä on niitä muita. Kannattaa käydä katsomassa. Ja joo. Ei kai siinä muuta. Mä tulen näkemään sit ensi videossa. Sijasti se on. Moi. Moi. Mä kostan ton vielä.